Joo, morjesta. Aito päiväkirja tässä taas tehdä pitkästä aikaa. Oho, ajattelin tehdä tämmöisen parisuhteeseen liittyvän videon, koska mulla loppui itse asiassa tänään. Se oli pidemmän päälle tiedossa, mutta tänään oli viimeinen naula arkkuun, että me erottiin 3 vuoden suhteen jälkeen ja tuli sitten vaan mieleen, että miten teillä on nuo suhteet, tai miten niihin pitäisi miten niihin pitäisi suhtautua ja miten kannattaa yrittää päästä eteenpäin ja unohtaa menneet. Ja kyllä se vaikeaa totta kai, ja varsinkin jos on pitempi suhde, niin, ja varsinkin jos se on ensimmäinen suhde, niin nuoremmilla ihmisillä, niin totta kai se on vaikeaa päästää. Mutta niin sen mä haluaisin vaan sanoa, että älkää ikinä olko suhteessa, missä te ette oikeasti ole tyytyväisiä tai iloisia. Eli siis, no mitä naisiin tulee, niin miehet, jotka hakkaa tai alistaa tai tällaista, niin lähtekää pois niistä suhteista. Ja sitten on taas näitä naisia, mä en tiedä miksi mulla on justiin tullut kaiken maailman pahimmat tapaukset, mutta tää kyseinen tapaus, niin tää on pettänyt mua 1000 kertaa. Ja sitten mä oon tyhmänä mennyt kostamaan se, mikä on tosi lapsellista, ja mennyt pettämään sitten häntä. Se on tosi lapsellista, mä tiedän sen. Mutta ja sitten sen jälkeen me ollaan, siitä on 2 vuotta aikaa niin pettämisestä, ja me ollaan yritetty saada toimintaa, mutta muistakaa myös sekin, että luottamus on se numero 1. Jos et sä pysty luottamaan sun kumppaniin, niin älä jatka. Ei kannata yrittää, koska siitä tulee raskasta, se tulee henkisesti raskasta. Jos sä lähdet jokin reissuun tai te olette erossa vähän pidemmän aikaa, niin jos pitää koko ajan miettiä, että mitä se tekee ja soittelee, jos ei se vastaakaan, tulee tosi paha olo siitä ja kaikkea tuommoista bullshittia paskaa, joo, siis ei kannata olla suhteessa, missä sä et ole iloinen. Meillä on pitkään aikaa oltu iloisia ja kyllä se huomaa meidän käytöksissä. Ei me olla puhuttu pitkään aikaan mitään eikä tehty muutenkaan mitään, niin nyt se tulee pian hakemaan noin vikat tavaransa ja lähtee sitten, mikä on ihan tosi hieno asia, kun saadaan tämä asia sitten päätökseen ja Mut joo, kyllä tää perseestä on totta kai, ei sille voi mitään, ja kun tällä kyseisellä naisella on lapsia entuudestaan, niin totta kai mä oon kiintynyt niihinkin. Niin, onneksi mä nyt tuossa oon viettänyt ainakin sen nuorimman lapsen kanssa aikaa tuossa aika sitten, että sain vähän niinku viimeisen kerran, mistä silloin tiennyt toki, mutta että viimeisen kerran sain viettää hauskaa hänen kanssaan. Ja en malta odottaa, että tuo joskus omia lapsia hankkimaan, riippuen tietysti sitten minkä tämä maailma on menossa. Mutta se on sitten toinen puheenaihe se. Nyt otetaan vähän tämmönen surullisempi video vähän maistaessa, mutta eiköhän se tästä. Ja kyllä se tästä näin. Meressä on kaloja, niin vai miten se lause meneekään sanonta, mutta kuitenkin, että ei ole ainut nainen. Ja sitten naisille ei ole ainut mies se. Että vaikka se kuinka tuntuisi ihanalta, että se on ihana siellä ympäri, mutta kännissä se on tosi järjestävää hakkaa ja näin, niin ei kannata jäädä, koska on olemassa ihmisiä, jotka eivät tee tommosia. Ja samoin myös naisten kohdalla toisinpäin. Niin, en mä tiedä. Mä koitan pärjäällä ja jaksailla täällä ja niin, siitä tulikin mieleen, mä katsoin Ed Speaksia, jotain vanhoja videoita. Siinä oli semmoinen itsemurhi ja tommosiin liittyvä asia, että kun monet nuoret, niin masennuksen takia mulla on yksi hyvä tuttu 10 vuotta sitten hirtti itseensä ihan vaan sen takia, että hän halusi tietää, miltä tuntuu kuolla. Tää ei ole mikään vitsi. Hän halusi tietää, miltä tuntuu kuolla ja hän uskoi uudelleen syntymiseen ja näin päin pois. Niin meni sitten hirttää itsensä autotalliin 19-vuotiaana. Mutta ja on niitä muitakin tapauksia, mutta en mene niitä rupea tässä luettelemaan. Niitä on ihan liikaa tommosia tapauksia myöskin. Mutta älkää ikinä, ei itsemurha. Me kuollaan kuitenkin jossain vaiheessa, niin miksi me nyt katsottaisi tätä videoa läpi, tai elämää läpi. Ei me olla kuolemattomia kukaan. Katsotaan nyt mitä elämä tuo tullessa ja toinen vaihtoehto on kuitenkin, että ei ole tätä elämää. Niin, jos teillä on yksi ihminen, joka teistä välittää tai rakastaa, on se sitten äiti tai isä,
vaikka voi teini-iässä vähän tuntuakin, että ei ne niinku, että olisi ihan yksin ja tälleen, niin se ei pidä paikkaansa. Kannattaa muistaa, että perhe on aina tärkeä ja perhe oikeasti auttaa. Mä nuorena poikana, kun mä olin nuori, mä olin tosi paljon yksin. 7-vuotiaana mun tiitin vahtia. Mä olin yksin kotona, koska mun mutsi on jonkun tietyn vuoden tangokuningatar ja niin kuin 90-luvulla ja kiersi paljon Suomea ja tälleen, niin jostain syystä se ei ottanut, no koulun takia varmaan ei ottanut mua mukaan. 7-vuotiaana muistan, kuinka paljon mä pelkäsin aina välillä, mutta mulla oli koira, joka on nyt toki kuollut ja se oli niin kuin tosi rakas mulle, mutta se oli mun tuki ja turva. Ja ehkä se on myös yksi syy siihen, miksi mä oon niin eläinrakas ihminen, mutta kuitenkin se on taas toinen tarina se sitten miten se puolusti mua Rottweileria vastaan, vähän niin kuin hopeanuolimeininkiä oli siinä. Ja kyllä koira on niin kuin ihmisen paras ystävä, mutta joo, mitä noihin perhesuhteisiin tulee, niin muistakaa se, että jos ette ole oikeasti 100% onnellisia, pystytte katsoa itseänne silmiin peilistä ja sanoa, ja tuntea se, että mä en ole 100% iloinen, niin sitten kannattaa jatkaa sen kumppanin kanssa. Mutta jos se ei ole, niin kannattaa miettiä, että onko se sen arvosta. Mä taistelin 2 vuotta. Mä en pystynyt luottamaan tähän naiseen, en mitään, mutta silti mä olin hänen kanssaan 2 vuotta. Ja nyt se riittää, nyt ei jaksa. Tai siis ollaan me oltu erossa jo pidemmän aikaa, mutta että en mä haluaisi nähdä enää häntä. Ja se on surullista. Mutta elämä jatkuu ja elämä jatkuu mulle, elämä jatkuu teille ja koitetaan nyt tehdä maailmasta vähän parempi paikka tai jotain vastaavaa. Tee mitä, Aitepäiväkirja kiittää, kuittaa seuraava video. Se on moi.